sen saa mistä tahansa FOBista. Mutta nyt kohti story-missionia. Tässä on kohtuullisesti pyöritty ympäriinsä. Mehustettu tätä haloo. Vaan prefirettää nyt aika paljon. Okei, tää ei ota sähkö. Lopettakaas nyt sen murinat. Täällä sisällä nyt. Okei, tuolla on suojat. Ei hyvä. Hyvä. Mä
vaan ammuin koko ajan huti. Ei tää näin vaikeeta pitäis loputtaa. Jostain syystä se nyt on. Ei oikein ehtinyt suojat latautua. Terve menoo. Ei mennyt rikki. Aina sitten täytyy tietystä kulmasta ampua. Tietysti. Pienempikin olisi ehkä riittänyt, mutta joo. Mikä mut ampu? Iso tykki ampu suoraan selkeä. Ehkä mun täytyy vähän vaan nopeammin liikkua. Mä nyt vähän tästä. Tarkkaampuja. Thank you.
Okei, tämä on granaatin heitä. Juvat. Reilu peli. Tää ei mun suhteella. Tätä ei pysty ampumaan tuota. Miten pomo voi kuitenkin pistää hengiltä. Ja lisää tosiaan näköjään. Jokin räjähti. Nyt ei mene hyvin. Siinä saa aika hyvin kyllä pistää porukkaa hengen tänne. Itsemurhakruntteja. Hyvin muuten estetään tuota liikettä. Ihan ok taktiikat näillä. Et
täältä sivusta itsensä pääsee ampumaan tonne näin. Okei, strategisesti tehtävä hoidettu. Jaha. Murmur. Sylkeä tuli sen kypärälle. Ai, sulla on suojakenttä. Ouch. Tuosta varhaarasta ei saisi kyllä yhtään osumaa ottaa, siis se on aika selkeä. Näin lähellä oli. Ammuinkin niinku yhden laukauksen lukia. Noin. Täällä olisi ollut sitten hammereita. Mites tää on päätynyt tänne?
No gruntti se ei ainakaan ollut, mikä ton spartalaisen tappo. Thank you.
antaumuksia ilmeisesti. Semmosta. Tässä mä löysin vasemmalta yhden. Jaa, tässä on toinen. Kiitos. Joku kruntti tiputti sen tai sit näin. Tekoälystä. Se nyt 314 kiltisparkki ei ollut kiva. Aha, uusia kovenantteja. Thank you.
oli energiamiekka. Gravityhän meni noin 50%. Mutta nyt pitää pitää tästä kiinni sitten. Tainnuttaa tuossa aika hyvin ne on tyynesti tuon vastaan tuon vasaran. Sen arvoinen tää vasara. Sehän voi ehkä kerran tai kaksi kertaa lyödä. Tää on 80.
kaiken täällä tapahtuu. Tuo kuulostaa vähän erilaista kuin Guilty Spark. Pyramidi. Ja näyttää ihan pomotappelupaikalta. Cortana oli täällä. Mielenkiintoista. Mitä ymmärtää? Punished. Cortanalla oli tää Halo hallossa. Aha, nämä tyypit. En nyt sanois. Mä hakkaan niitä singon putkella. Uusi ja ärsyttävä ehkä. Skimmereitä sitten. Tää on hauska. Kiva pysyä. Apina. Niinpä tietysti.
ärsyttävän kestävä. Ei lisää niitä hauskoja asioita. Mika tykki oli oikein. Tää on, voi olla aika hyvä. Nämä oli kyllä isoja tykkejä. Tämä taisi olla se hauskaa se. Saving checkpoint. Noniin, päästiin aika pitkälle tässä näin. Hussa vähän hirvitti. Parempi sinne.
BMP. Reclaimer. Päästä tappelemaan mitään. Se otti ritolat. Ja Chief lentää taas. Kivi halkes. Ne avaruusalus. Spire, seuraava tehtävä. To find out. Joo. Kiitos. Ehkä hetken kuluttua katsotaan, jos saisi toista.